Hyvää myöhäistä iltaa vielä. Tein tässä pikaisen videonäkkiä. Ennen kuin lähden sitten lepäämään ja nukkumaan. Joo, nurmikon leikkasi pihalla on sysi mustaa, sinne ei näe mitään. Leikkasin nurmikon äkkiä illalla, kun vielä kerkesin ennen pimeän tuloa. Joo niin, koittakaa pysyä perässä. Nyt lähdetään tekemään nopein video, mitä pystytään. Joku on kysynyt, että tehdäänkö uistin kiveen mei? Tehdään nyt tehdään. Tuossa on! Sinne se meni! Ei vaan tehdä oikeesti sitten. Tuosta. Tuosta tehdään jossain vaiheessa oikeesti. Uistin kiveen mei. Joo, tässä työputki tosiaan tullut, että huomenna pitää 6 herätä, sunnuntaina pitää herätä. No se on ensi torstaihin asti kestää, että 9 päivää, kun sitä tullaan kaikki. Mutta se ei haittaa mitään. Sitten lähden viikonlopussa sinne kalastusreisulle ja näin poispäin. Sekkihän on vähän aiheuttanut joissakin peppukipua, kun mulla on tässä pintupajatarve. Ja niin se aiheuttaa peppukipua, että miksi mulla on niitä ja mistä minä olen saanut niitä ja miksi minä tein sitä. Minä voin vastata tähän lyhyesti. Minä kiinnitän niitä pintupajatarvoja vaikka tämän koko talon ympäri. Koko mökin vuoroon niitä, joka seinä. Ja se ei kuulu kellekään, hevon vittu, vaikka siinä on lyhyt vastaus. No niin, jatketaan muita juttuja. Joo, eli tosiaan tiesin ihan oikeasti sitten sen tuommoisen uistin kiveen, mitä en tarvii ja mitä ei tule hirveästi noita käsin ajoittaa. Matojiikki, katsotaan niitä sitten tarkemmin kuin ajankohtaista. Mutta ei tässä tämän kummoisempia tämmöistä pientä tarinata ja alkaa väsyttämään tästä loppuillasta. Alkaa käymään. Nyt alkaa käymään kierroksilla. Kierrokset alkaa nousta. Nyt alkaa nousta! Joo, mutta sitähän on sanottu, että moni sanoo, että alkoholirentoutta, viikonloppuna kun lähdettiin alkoholirentoutta, niin paskat se rentoutta, hevon vittuakaan, että jos miettii, että mikä oikeasti rentoutta, niin mikä sen parempi kuin kalastus? Jos sä lähdet juomaan, niin sä oot aamulla, kun olisit jäänyt vittu katujyrän alle, mutta lähdepä kalla-aamulla tuonne raittisen luontoilman, niin ai kun mieli rentoutuu ja kaikki. Tai ei se kaikki niin kaljan kanssa lauttoroiminen, niin se on rentoutumista, mitä tekemistä rentoutumisen kanssa minun mielestä. Mitä kalastus on? Kalastus on rentoutumista. Ja näin pois päin. Mutta, eipä tässä mulle tämän kummasempi. Tämmöistä pientä torinointia. Nyt jos vähän pikkusen, pari tuntia oottaisi vielä, rupesi tulemaan pärinävideota, mutta onneksi minä lähdin nukkumaan. Niin ei rupea keho pärisemään. Hei hei!